Semmonen. Onneksi ei oo reitetty. Alkuperäiset mankat ja kaikki. Nämä mittaristot on laitettu sitten tänne. Näin siististi, että mitkä voi purkaa sitten jos tarvii. Ja nykyaikainen mankkakin sijoitettu sitten tähän. Ja kattoverhoilu on ehyt. Niin kuin on sisusta muutenkin. Nyt on vaan tuo koirapeitto tuolla. Katsotaanpas. Nähtäisköhän tää tuli. Nyt onko vika on? Sehän härähti. Tuolta mennään kampurat päälle. Saadaan vähän painetta nostettua. Ei yli 150. Tuot saadaan keulu laskettua. Tuosta perään. Hetsu on nostettua. Tuolta keulu ylös. Takalasi. Yksi, kaksi, kolme, neljä, 6, 7 metriä. Täällä on hienot valot kaikki. No, takakanttihan mahtuu. Muutama sixpacki. Siellä on nuo kampurat. 1 ja 2 ja säiliöt on 1 ja tuolla täämpänä on sitten tai eteenpänä. Tai täältä päin katsottuna täämpänä. Toinen säiliö sitten. Sillä saa ohjattua tätä alustaa mihinkä asento haluaa. Semmonen hankitaan tällä kertaa. Tästä minä tykkään tästä takalasista erityisen paljon, että on minun mielestä aika tyylikäs. Ei ole nykysähköautossa. Tämä onkin Ego-auto.